Mulla tuli kissoista mainos. Moikka! Tässä videossa me ostetaan kaikki, mitä TikTok mainostaa meille 24 tunnin ajan. Olen selannut nyt tunnin TikTokia tässä näin istuskellut. Mun mielestä, kun mä selaan TikTokia normaalisti, niin mulla tulee mainoksia koko ajan. Nyt kun mä etin niitä mainoksia, tai niin kun odotan, että niitä tulee, niin niitä ei tuu. Mä oon nytten kokonaisen vuorokauden aina kiinnittänyt huomio siihen, että mitä TikTokissa oikein tulee vastaan. Aloitin heti aamulla ja tuntui oikeesti ihan super hyvältä, että mä pystyin hyvällä omatunnolla selaamaan TikTokia. Mä sain just äsken mainoksen kissakennelistä. Mä haluan tommosen kissan, mut mä en voi tehdä sitä päätöstä näin nopea. Tää ei oo vaate. Toi oli oikeesti niin kun tosi vaikeeta, koska mä unohdin välillä, mitä mä olin tekemässä. Mä pelkään, että mulla saattoi muutama mainos mennä ohi. Mulla tuli niin ihania siis pienyrityksiä vastaan. Suurin osa niistä oli ulkomailta ja ne ei toimittanut Suomeen tai ylipäätään edes Eurooppaan. Ja mä harmittaa, siellä oli ihan superihania juttuja. Hypätään suoraan siihen hetkeen, kun mulla on kaikki nämä tuotteet. Mulle tosiaan kävi semmonen hauska juttu, että puolet näistä tuotteista ei ikinä tullut. Mutta meillä on tässä erittäin mehukkaita tuotteita. Ai kauhean, miksi mä kuulostan tältä? Ihan ensimmäisenä meillä on täällä ripsiväri, joka on lumenen Stay-ripsiväri. Ja mulla tuli tämmönen mainos, missä tää tyttö oli tehnyt niinku kaupallisen yhteistyön ja sit siinä luki niinku mainos. Niin sit mä olin vaan silleen, että okei, tää niinku lasketaan tähän. Niin tän näköinen ripsiväri, kuulemma, tuuheuttava, pitkäkestoinen. Pakko myöntää, että ero ei ole mitenkään hirveän huikee, että katsotaan nyt mitä nämä menee mun silmissä. Mutta tää paketti on ainakin tosi kaunis ja tosi minimalistinen, joten tykkään tästä erittäin paljon. Mun ripsissä ei ole tällä hetkellä yhtään mitään. Mä en aio taivuttaa mun ripsiä, koska mä en ikinä tee niin. Tää on ihan ok, mutta tää ei päihitä mun lempariripsiväriä. Ei mikään erityinen. Mun lemppari tosiaan on KVD Beautyn Go Big or Go Home ripsiväri. Voi vittu. Ei, et sä niinku oikeesti huomaa sitä eroa, ellei sä tiedä. Niinku legit. Kaikki ripsivärit on melkein sama. Ja sitten mennään näihin paketteihin, koska mua oikeesti kiinnostaa, että mitä täällä on. Okei. Okay. Joo! Musta tuntuu oikeesti pahalta, että mä tilasin jonkun tämmösen, niin kun, että ne joutui oikeesti paketoimaan tän. Mutta tää maksoi aivan helvetisti. Tää maksoi joku, oliko 16 euroa, tää yksi sormus, joten tän on parasta olla hyvä. Ja mainos, missä tää oli, oli todella kaunis. Ihan superupea. Seuraavaksi otetaan kans mysteeriboksi. Mä en tiedä, että onko täällä mikään tähän videoon liittyvä. Mutta mä en oo tilannut mistään tämmöisestä jostain Kiinasta tai jostain. Ei, mutta tässä lukee, että on tullut Virosta. Mä luulin, että tää paketti ei ikinä tullu. No vielä tämmöisissä pusseissa, minä en kestä. Siis oli joku kristallikauppa tai joku tämmönen, siellä myytiin niinku erilaisia kristalleja. Mutta mä en siis tiedä kristalleista mitään, mun on pakko myöntää. Onks tää jollain oikeesti solmulla täällä? Näyttää aivan samalta kuin siinä mainoksessa. Mistä tää roikku? Hei, hei, nyt sä olet solmussa. Teillä olisi ehkä pitänyt avata tota noin rajusti. Ei ku aas on tää! Wow! I love it! Ah! Tää oli ainut oikeastaan tuote, mitä mä odotin silleen innolla. Mä en uskonut, että tää oli mahdollista. Näin monta sormusta, 40. 100 sormusta 40. Ja kun mä katsoin nyt sormuksia, mä olin vaan silleen, että tää on bullshit. Täällä me ollaan. Avataan tää. Nää on vielä kaikki ihan eri kokosiakin. Annan mä sen sanon 40 euroa tästä. Okei, nää maksaa niille tyypeille oikeesti ehkä 10 senttiä tehdä nää. Mut täällä on niin upeita kaikkia sormuksia. Testataanpas, onks nää ihan helvetin isoja. Koko 16. Oi, miten pieni! Siis wow! Tää ehkä menis mun keskariin myös. Joo, menee. Okei. Wow. Kelatkaa, että puolet, tää makso puolet näiden hinnasta. Tää oli ehdottomasti 6/5.
Mä oon niin innoissani tästä. Mulla tuli jätskimainos, kun mä näin tän. Mä olin vaan sille, että ei, miksi mulla tuli tämmönen? Mä kiersin 3 eri kauppaa, että mä löysin näitä jäätelöitä. Ja nää maksoi vielä ihan helvetisti. Tää makso olisiko ollut 6 €. 3 jäätelöä. Siinä paketissa oli 3 jäätelöä. Eli 2 € tästä tuutista. Tämmönen lakritsijäätelö, niin tää oli itsessään kanssa just joku 6 €. Joten näiden on parasta olla hyviä, koska nää maksoi ihan helvetisti. Ja mä käytin niin paljon aikaa, että mä löysin nää. Oi, tää on smoothia. Ei haise yhtään millekään. Tää lakritsi on hyvä. Tää maistuu aivan siis pandalakulta, niinku tässä lukeekin. Mutta tää kauranmaku, mä ehkä voisin tottua tähän. Normijäätelö on silti parempaa kuin tää. Harmittaa. Mua pelottaa nyt, että tää maistuu varmaan aivan samalta ja nyt mä joudun avaamaan tän koko tuutin. Mutta ainakin tää näyttää ihan superhyvältä. Joo, ja tää on ihan helvetin makeeta. Arvostan, että tehdään tämmösiä vegaanisia jäätelöitä. Jätän kyllä toho. Ne maistuu pahvi. Voi vitsi, mua harmittaa. Noi näyttää tuossa mainoksessa niin hyvältä. Eiku, eihän toi mitään kaura. Eiku, häh? Siis ymmärrän, miksi noi on noin kalliita, koska ne on tommosia erikoisjäätelöitä. Tässä oli nää tuotteet. Mua harmittaa ihan super paljon. Mä olisin halunnut nähdä ne legginsit, mutta niistä legginseistä ei ole kuulunut yhtään mitään. Ja sitten jäi esim. Ne sydänlasit kaikki. Siis mulla jäi niin huono fiilis, että ne oli vaan semmosia tyliskämmejä oikeesti. Mä laitan vaan mun kortin tiedot. Hoho, tilataanpas tämmönen random sivusto. Onks tässä mukaan oikeesti 100 sormusta? 2, 4, 6, 8, 10. What the fuck? Miksi tää näyttää näin vähältä? Ja miettikää, että mulla on esim. 260 000 tilaajaa, niin 100 sormusta näyttää tältä, niin miettikää, kun niitä olisi 260 000. Mä en tiedä, mistä toi tuli, mutta oli vaan pakko sanoa. Tässä oli tää video. Jos te tykkäätte tämmöisistä, niin painakaa ehdottomasti peukku ylös ja muistakaa tilata kanava, jos ette vielä oo. Me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee ensi keskiviikkona, nimittäin se on ensimmäinen jouluvlogiputki-video. Mä kuvaan taas koko joulukuun vlogaan, niin sitä on siis luvassa. Moi moi! Apua. Moi moi! Ei pysty enää, ei pysty. Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye bye now.